Eikö sä toi hiiri? Tai rotta, mikä toi? Ehkä. Joku liittyy tähän ohjaimella. Mutta... Okei, okay, se on siis, minä sitten joo. Antsu! Niin? Sä käytät hiirtä nyt, niin sun pitää painaa siis tota spacea. Noin. Noin. Hyvä. Kautas, mä ja sitten... Mä joo, joo, mäkin vaihdan vielä. Mä en tiedä mikä... Oi vittu, tää on mulla on tää pyörä. Vai apua, toi kilppari on syötti. Mene. Paniikki. Easy, 4, 3, 2, 1. Hiira! Viime sekunnilla. Mä vittu tein röskuen. Oho! Tai... Mä vien tän liha tohon hamppariin. Tää hamppari on nimittäin valmis. Joo. Hieno. Mä vien sen tästä, älkää tulko mun eteen, kiitos! Ei vittu, täällä tulee tulta ja ei pääse eteenpäin. Siri, tossa on sitten toimissa juusto jo valmiiksi. Joo. Mä pelastan tän. Hei, tässä on tää, mä tien tän takaisin, mä tiskaan. Voitakaa te tulet. Okei, okay, eli amppari keräkaali. Mä käyn hakkaa ton keräkaalin sillä aikaa. Mä tipani. Joo. Päärä. Ehtiiks joku sammuttaa pari tulipaloa? Joo, mä tuun. Mä en pääse, mä valitettavasti. Tuun. Mä täällä pistän paar... Mä jumissa! Joo, piti. Rami tulee suppu. Mä vien sillä aikaa tän yhden hampparin valmiina. Sä oot vähän jumissa. Kiitos! Mä vien tän juustohappari, vaikka tää ei oo se meidän prioriteettiruoka, mut tällä hetkellä, et saadais joku. Joo. Tossa on noin valmis. Voi, paskulinsa. Mä sammutan näitä näin. Juu. Tuohon tarvitaan tomaatti. Voitakaa te. Joo. Mä kasaan ton lautaselle. Mä voin sammuttaa Antsukin. Joo. No. Kiitos. Taas juustoa, minä hoidan. Mä pilkon sen jälkeen sitten tomaatin, että hoitakaa joku mulle. Mä pistän lihaa tulee lisää. Hei, mä tarttisin yhden kaalin! Mä en saa tota sammutinta. Missä sammutin on, Paidu? Missä se on? Tossa mun vieressä. Tuolla. Se on pöydällä, mutta kun... Mä olin... Oh-oh, nyt loppuu aika. Saatteko vielä viimeisen vietyä? Ei. Tai itseasiassa se on sulla pihvi. Pihvi tänne! Mihin se sammutin on tuolla? Pihvi tuossa. Mä otan sammutin. Go! Tänne kun muuta siihen. Rami toinen suuntaan, kun mä en pääse tällä hetkellä. Okei, okay, katsotaan. Jos me saatiin sit pari tähteä tästä. Yksi tähti saatiin. Ei haistaa kuin achievement. Joo. Vedettiin heti paremmin. Aika paljonkin paremmin. No jep. Heti kun tiedät... Me ollaan selvästi... Niin, opittu tätä yhteyttä. Tää on vähän niinku, miten tää menee meidän ravintolassakin. Ai kai. Yksi tiskaa ja sitten kaksi. Yksi soittaa, yksi sammuttaa paloja, selvä. Niin. Joo. Oh no, toi laikuttaa ja lupaa. Veripalvelu. Tää näyttää hyvin oudolta. Okei, tätä pyytyy. Sanokaa mihin mä ohjaan, niin. Otetaan tästä lihaa. Joo, otetaan nää ja riisit siitä mukaan. Olemassa. Yes. Pari riisiä mukaan. Okei, sitten. Joo, taikina. Ja valtane. Taikina. Noin. Sitten riisiä keittämään. Kaupunassa on valmiina. Hei, laitetaan kaikki riisit tähän tulee. Noin. 3 riisiä. Sitten, leikkupöydälle sitten kiitos. Joo. Leikkupöydälle. Sitten paistamaan. Kana on valmiina. Ei, toi jäi tonne! No se on kana on tärkeä. Okei, okay, go. Ja sitten riisit palaa. Ei se muuten kuin vähän kärtsänny. Ai niin, meneekö sitä lautasakaan? Ei, lautanen meni väärään kulmaan. Ai, ei vittu nyt. Ei vittu, hake. Tää on ihan hiirepäätä. Eikö kukaan välitä tuosta tulipalosta? Meillä on vähän tässä niinku kaikki palaa ja... Se lähtee leviämään mukavasti. Jep. Okei, nyt on palo sammutettu. Nyt
Mihin laitetaan riisiä? Tuolta meidän riisit tulee. Tää on tosi vaikee. Mä en halua tätä kyllä uudestaan ottaa. Okei. Okay. Taikina pitää puistaa. Joo, sitten taikinoita ja noita paistumaan. Noin. Joo, otetaan pari taikinaa mukaan. Okei, voi mennä. Mihin? Paistamaan, mä luulen. Otetaan toi valmis. Mene tuolle kanan luokse. Noin, palautetaan. Yes. Okei, tiskaamaan. Sen verran tulee, että ehkä pää ohjaa, jos me yritetään tätä uudelleen ikinä. Okei, sitten... Sieni. Leikka. Noi. Palautako. Tää... kolmessa tää pitäis saa. Oi. Joku, ei feilata vaan. Otetaanko välissä joku toinen? Tää oli niin. Joo, tää oli kyllä niin. Okei, nyt vielä viimeiset. Viimeiset kriisit. Viimeiset kriisit vielä. Kriisit ja kriisit. 20 sekkaa aikaa. Onko siellä yhtään riisiä? Kohta. Nyt. Ei tekä! Ei, tää oli nyt. Tuossa on riisiä valmiina. Ei, tässäkin on lautanen. Apua. Liikaa lautasia. Toinen riisi tulos. Mutta tässä ei oo enää täytettä. Voi ei. Noi lautaset laittaa. Ja tää pitäis laittaa paistumaan. Ai siellä pitää paistaa. Ei sieni ei tarvi paistaa. Kyllä mutta... se paistaa, se näyttää sen tuolla, se ei anna muuten mun tehdä mitään. Ai okei, okay, tää on joku uusi resepti, aivan. Noniin, paistamaan. Mä otan nää likaset lautaset meille samalla. Tää sienipuli on ensimmäinen, paistaa. Joten se saa mennä. Joo. Eli sienet siitä siihen niin, ja sitten... Oi hemmetti! No, tästä tulee nyt tämmönen kana. Mennään. Hei, kova! Mä tuun perässä. Okei, hei, vie tiskaamaan meidät. Tiski. Meillä on sitten se yksi valmis annos. Okei. Okay. Noniin. Otetaan lautaset äkkiä, kun mä saan. Lautasia on, no toinen lautanen jäi, mutta ainakin meillä on yksi. Joo. Palata. Ehkä me katsotaan jotain muuta. Oi ei, pizza. Okei. Okay. Pizza on tyylipahkassa. Nyt nousee näitä muistoja taas tästä, että tää oli... Okei. Mut siis kun... Ei ollut paha! Jos on lautanen ja siinä on niinku vaikka yksi täyte valmiina, niin sen voi jo laittaa sinne uuniin. Ja sit pitää vaan äkkiä käydä viemään ne loput täytteet siihen. Niin siihen, totta. Siihen tulee lisää paistoaikaa silloin. Haluttaaks mä kokeilla uudestaan? Nää on kaikki samaa tässä jaksossa mun mielestä. Ei ihan kaikki, mut melkein. Mä odotan tätä tästä. Mun mielestä nää on kaikki tämmösiä pizzamarkkareettoja. Joo. En oo ihan Mavi, sun puolella on yksi lautanen. Mä vietän uuniin. Yes. Hyvältä näyttää. Noin. Se tulee uunista sieltä. Otas. Joo. Ota se vaan. Vie se vaan. Lauta sitten olisi kiva kaikki pesu. No mä sitten kun tullaan sille puolelle, niin mä peseen. Palautan. Mä otan juustoja ja buneja. Okei, mä itseasiassa meillä on tosiaan Ramin välitanssi. Joo. Ja nää voi tällä vaan yhdistää näin. Ja pistää uni. Kliks. Noin. Yhdistä niin tästä nämä. Puuttuu vaan tomaatti. Toisesta puuttuu juusto. Mä laitan sen juuston, niin... Ei! Miks se heittää sen niin välillä? Tän tyhmä. Jaha, nyt se ei halua. Mä laitan tän uuniin. Joo, laita. Tomaatteja tarvitaan tähän. Mä hallitsen soi lautaset tästä. Ja tässä pääsee siihen. Yksi valmi. Okei. Okay. Mä laitan sen uuni. Ei. Kuka mikä heitti mua tomaatilla? Minä vai? Se oli vahinko.
No, kyllähän tää nyt meni siis. Yeah. Oli se parempi. 2 tähteä on hyvä. Eikä yhtään feilattu. Siis tää just... nää feilataan, jos aletaan feilaamaan tilauksia, niin sitten tästä tulee tosi huono tulos. Mut jos voi pelata sillä, että ei feilata, niin ei tuu miinuspisteitä. Nyt meni hyvin kyllä. Okei, eli tekniikka. Yksi voi olla keskellä. Joo. Mä oon keskellä ja mä heitän. Mulla on huono heitto, joo. Niin mä pysyn täällä. Riisijärmille. Ajo, aloita Ramista. Rami on tällä hetkellä nyt se prioriteetti. Sä voit heitellä noita myöskin. Mä just tiedän. Ups. Mä annan näitä buneja Rami sulle, niin sä voit jo koota ne riisijut tähän. Niin ja sitten totta. Voi viedä vaan ne valmiit käydä nappaan tosta asian kuuluvan lihan. Tossa on lautanen hei! Hakemispaikan vieressä on lautanen. Siellä on valmis liha jo. Sä voit tiputtaa mulle Rami näitä valmiita silleen... Näin. Mä otin jonkun tämmösen. Hei, riisi, joo. Tossa on sitten sinikuot valmisi vaan... Tosin ne on lautasella sulla kanssa, että antaakohan se ottaa sitä. Vittu, mä luulin, että mä olin fiksu. Mä viessään se. Onks tää paistettu? No siis sinne meni meidän... Vittu. Tää se tuli pintaan. Ei pintaa. Tarvii vain sen riisin. Ei tää... Niin, aivan. Tässä hei, on tässä on mulla yksi lihapuni, joo. Jos ei muuta. Mistä laita se johonkin, laita se johonkin, laita se johonkin. Okei. Eli riisi, puni, kana. Ja sitten riisi, puni, kana. Nyt tarvitaan yksi pelkkä riisi. Pelkkä kypsä riisi. Pelkkä kypsä riisi on tossa. Täydellistä. Mä vien sen. Mitä Rami tarvii? En mä tarvii muuta kuin riisiä. Noin. Mä tarvitsin kanaa. Kaksi joku ainakin. Palautetaan. Okei. Tässä tulee kana. Ei vittu. Minä olen yli laidan. Se on puni ja riisi. Kana on melkein valmis. Mä otan tän kana. Ai, jes. Puni ja riisi. Otan tän kanaa. Ei ehdi enää. Mä yritän ottaa tän lihan, mut ei tää ei. Mä etin kanan takaisin. Mitäs helvettiä? No aika hyvin. Aika hyvin. Te ei tainu olla turvallinen, kun siinä oli... Meillä on yksi. Okei, tää on pizza, eli tomaattijuustopizza. Mä liikku. Pitiks tolle punille tehdä jotain? Piti. Tomaattijuusto. Okei. Molemmissa päässä. Ja hei, kun tän punin on hakannut, niin tän jälkeen tähän voi koota asioita. Joo. Okei, okei, se on nyt silleen päin. Mä laitan näitä hei, laittakaa te uuniin, mä leikkailen näitä juttuja meille jo valmiiksi. Okei, missä palautetaan? Oikee ylä. Tää voi palauttaa. Mä vien, ei hätä. Okei, Antsu, lisää palautettavaa. Tulossa. Mä tuon juuston vielä. Mä pistän uuniin. Okei, se lähtee uuniin. Saa laittaa, nää... Näin saisi tiskata. Tomaatti, juusto, makkara. Joo, to nää liikkuu. Mä otan tomaatin heti, kun se antaa mun ottaa sen. Mä haen tän valmiin pizzan. Joo, eikä pistä vaan mä hakkaan. Olisko tähän juusto. Lautane? On. Mä pilkan tomaattia. Niin, jos on lautane, siinä on lautane, se on nyt siinä. Pesen. Mä vien sen. Mä pilkon makkaran. Hei, se joku pitää hakea kai uunista. Tai mä en nää... Rami, mikä ton uunin tilanne? Mä en nää sitä valitettavasti. Valmis. Palautettu. Joo. Yes. Elikkä tomaattijuusto. Juusto.
Tän saisi laittaa uuni. Tuossa on juusto. Mä en tiedä missä on tomaatti tällä hetkellä. Mä teen tomaatin. Pistä tähän Sini. Joo. Mä pistän oikealle. Joo, ja se toinen on valmis. Pistä tähän lautaselle. Joo. Joo. Ne on tuo saatana kuulut. Ota, ota, valmis. Valmis. Antsu, ota valmis. Tomaattijuusto. Juustoa tulossa. Siitä kaksi juustoa. No nyt tuli 777. Ei muuten kaukana oltu. Ai, aika lähellä. Aika lähellä. Kautta kokeilla uudestaan. Tää oli aika kova. Kokeillaan. Joo.